Tervetuloa mun VIP-kanavalle tänne Patreonin puolelle. Täällä meiltä löytyy kaikenlaista erilaista materiaalia. Muun muassa treeniohjelmia, ruokavalioita, behind the scenes YouTube-materiaaleja, Mellun luomaa spirituaalikoulua, mun omia psykedeelipäiväkirjoja mun psykedeellisistä kokemuksista, mun omista treeneistä löytyy erilaisia videomateriaaleja, sekä ennen kaikkea näitä VIP-live-lähetyksiä, joissa pidetään erittäin hauskaa, joten meillä on täällä Patreonin puolella erittäin hyvä yhteisönkin, joten tervetuloa. Mulla on iso kurpa. Nyt mä valmistan cannabis browniissa. Ja mulla oli etuolkapa ja rintaliesopa vähän kiinnittynyt yhteen. Alivaskakokemukset eivät välttämättä ole millään tapaa mielekkäitä. Ne voi olla tosi haastavia ja intensiivisiä. Eli sillä ei ole mitään tekemistä hauskanpidon tai päihteiden kanssa. Että ne on lääkkeitä, jotka muokkaavat meidän aivoja ajattelemaan tietyllä tavalla. Eikä ajattele sitä asiaa niin, että sitä mennään vaan johonkin trippailemaan tai pitämään hauskaa, vaan että tää on tosi tarkkaa puuhaa ja nimenomaan sen kunnioituksen kautta. Ja onhan se sanomattakin selvää, että tällainen on täysin vierasta länsimaissa ja meidän kulttuurissa, eikä monella perussuomalaisella tulisi mieleen. Mutta voidaan aloitella, että hei, tervetuloa Original Cast jakson 2 parin. Tänään meillä on vieraana Arton Kalek. Arttu, what up? Ei ole paljon puhuttu, mehän ollaan tunnetaan vuosien takaa. Mä muistan jopa, kun mä oon nähnyt sut ekan kerran. Mäkin muistan. Se on kunnon. Siis ennen kuin oli PTV-kymmentä. Siis varmaan joku 8 vuotta sitten. Tai joku varmaan 7 vuotta sitten. Ootas nyt. Varmaan ekoja kertaa. 2016 tuli PTV-kymmentä, sitkin jo 5 vuotta. Eikö sä reinasit 5 vuotta ennen PTV-kymmin alkuun? Mun eka kysymys on ollutkin sulle, että milloin sä oikein menit salille, koska mä muistan, kun mä oon nähnyt sut ekan kerran salilla, ja mä oon ollut ihan vittu poikainen, mutta sä oot ollut siis niinku lapsi, sä oot ollut ihan vittu nuori. Joo, siis kaikkihan lähti siitä, mun faija ensinnäkin voimannostaja silloin omalla aikakaudellaan, niin mähän on ihan siis varmaan 3-vuotiaasta asti ollut siellä kuntoklubilla siellä lapsinurkassa. Sä muistat, että portain alla oli se vitun lapsinurkkaus, missä pyöritään telkkariohjelmaa, lastenohjelmaa. Ja niin siellä mä oon siis ollut ihan skidinä jo. Sitten siellä vähän jo istutettu se ajatus päähän, että tätä mä haluan tehdä. Sitten mä oon ollut sieltä se kauttareiden takana vaan kattonut kuvutreenaa. Niin vähän niin kuin aivopesty lapsesta saakka. Mutta taisi olla 14 vuotias, kun mä ekaa kertaa menin sitten faijan kanssa salille. Ja silloinkin se on ollut ihan jotain semmoista tekniikkatreeniä tyhjällä tangolla tyyliin penkkipunnerusta. Ja mähän aloitin tärkeästi voimanostolla mun saliuran silloin, että mä reenasin faijan kanssa. Ja se oli ihan vaan semmoista käytössä voimanostoa, penkkiä, kyykkyä, mavea ja siihen apuliikkeitä. Mikä siis tällä jälkeen ajateltu, se on tosi hyvä, että heti alkuun on tehty ihan semmoista basic shittia, etu voimatasoja ylöspäin. Ja mä olin just sanonut, että toi ihan täydellinen, mitä tavallaan tapahtui, että sä aluksi. Joo, siis tällä jälkikäteen miettinyt ihan vitun hyvä. Mutta se, mikä siinä meni tavallaan vituiksi, niin kuin kaikilla menee, niin on se ravintopuoli. Siis mähän olin se, siis niin luuraanko kuva olla voi, mutta voimatasot kasvoi koko ajan, kun oppii treenaamaan, tekemään niitä liikkeitä, niin hermotus tavallaan siinä kehittyy. Mutta sitten ei siinä niinkään lihasmassaa tullut, mutta siis siinä meni vähän päälle vuosi, niin oli 100 kilon penkki kuitenkin jo. Siis sillä, että kyllä se tavallaan voimasi. Joo, 15-vuotiaana mä nostin sen 100 kiloa niin kuin ekaa kertaa. Ja sitten 16-vuotiaana oli jo 120 tai joku 100. Siis mulla on vanha treenipäiväkirja, missä mulla on kaikki noin tullut. Mähän kirjasin jo ihan silloin alusta asti, tiiäks, mulla on kirjattuna ihan, että voisin mä ottaa se tosta. Mulla on täällä ihan, tiiäks, varmaan 2014, tiiäks, treenikirjaa, missä mä oon kirjannut ihan
Mä oon laittanut driveen mun tietoja itse, mutta mulla meni yksi drive pilalle, niin mä menetin tosi paljon alkudataa siitä itse, mutta... 2014, penkkimaksimi 1x82,5 kiloa, oma paino 65,5 kiloa. Niin näistä ollaan lähdetty. Mutta voimanostolla lähdettiin ja varmaan 2 vuotta tuli enemmän niin kuin voimapainotteista ennen kuin sitten alkoi menee semmoiseksi bodailuksi. Mulla jossain vaiheessa niin kuntoklubi Make teki mulle treeniohjelma, millä mä sitten treenasin kanssa jonkin aikaa. Sekin oli vähän niin kuin sinne päin tekemistä. Mutta siellä käytiin ja sitten siellähän mä näin sut ja Vatasen. Te olitte ne salin isoimmat körmit, jotka siellä pyöritte. Ja sitten mä olin joku semmoinen 15-vuotias siellä jonne tuijottava suu, että vittu nää tekee. Ja mäkin muistan, kun mä tapasin itse asiassa Vatasen, kun mä tulin Amerikasta, mä olin 17. Ja mä näin Vatasen, mä katsoin, vittu, tossa on oikee bodari. Mitä me ollaan ollut, tiedätkö, ihan niinku hohoja meininkiä, mutta... Eli sä olit about 16-vuotias, kun sä sit niinku aloit jo vähän niinku bodireenaamaan, ja milloin sit siellä, mistä se kipinä se niinku kunnolla lähti? Että se, niinku sä sanoit äsken, että sä oot 3-vuotiaasta asti ollut sen lasten nurkkauksessa, ja se on vähän niinku syntynyt. Mutta onko sulla joku sellainen piikki, kun se lähti, sä olit silleen, että nyt mä niinku haluun panostaa tähän, tai niinku, missä vaiheessa sulla on tullut sellaisia, mä tiedän, niinku harppauksia tässä hommassa? Mulhan oli siis pitkään ensinnäkin niin kuin taekwondo, tai kamppailulaji oli mulla ykköslajina ihan johonkin varmaan 17-vuotiaaksi asti, ennen kuin mä sitten loukkasin mun selän, kun me oltiin lautailemassa tuolla levillä. Mun tuli muutaman välilevyn pullistuma. Sähän hieroit mua niihin aikaan. Joo, mä muistan sen. Sä muistat sen, ja niin silloin mä joudun käytännössä jättää sitten kokonaan pois taekwondon, koska... Se nyt vaan on tosi jotenkin vähän raakan laji niin kuin alaselälle varsinkin. Jos sä oot salilla, sä pystyt olemaan laitteessa rauhallisesti pumppaan, mutta kun sä oot selätäksä potkimassa ja kamppailemassa jonkun kanssa, niin siinä nopeasti keskittymään vähän herpaantua sun mielestä selkä. Niin mä jätin silloin sen kokonaan pois ja hetken aikaa yritin bodailla siinä niin kuin, vähän niin kuin kipuun vasten niin sanotusti, ennen kuin sitten mä tavallaan suostuin olemaan täyslevossa sieltä salilta. Mä tein vaan semmoista kuntoutusjumppaa varmaan joku puolisen vuoden ajan. Muistan. Ja joo. Niin käytännössä sen jälkeen niin on ollut täys fokus siinä bodauksessa, että ei ollut niinku muita lajeja siinä sen eellä. Ja silloin se on niinku ollut sen jälkeen. Joskus siis, no toi 17-18, jossain siinä välissä, niin on tullut semmoinen niinku selkeä, että nyt se on niinku bodausta ja sitä haluaa tehdä. Sitten oli armeijat välissä ja sitten sanotaan sen jälkeen, varmaan 19-20-vuotiaana, niin sitten alkoi jo vähän herää semmoisia kisahaaveita. Ja siinä vaiheessa mä aloin niinku etsiä ensimmäistä. Mä olin hetken aikaa sunkin valmennuksessa tässä. Joo, me tehtiin dietti. Vuosia sitten. Oliko se sun ekan dietti, yksi tai joku harjoitusdietti meillä oli? Joo. Niin mutta sitten niin kun sinä loppuvuonna, niin silloin niin kun alkoi jo heräämään semmoisia oikeita kisahaaveita ja tavoitteita. Mikähän meidän aikajana olisi? Varmaan parikymppisenä. Joo. Joskus on sitten 3 vuotta jo, koska joo. Niin silloin mä sitten aloin haaveilla sitä kisaamisesta. Sitten mä aloin miettiä, että kuka voisi olla mulle siihen semmoinen niin kuin kisavalmentaja, kenet mä haluaisin. Ja sittenhän mä päädyin Olli Kemppaisen valmennukseen. Ja silloin oli niin kuin jo silleen tosi selkeätä, koska mä olin sinä vuonna sitten menossa kilpailemaan. Ja sittenhän se oli jo niin kuin tavallaan, että ei ollut muuta käytännössä elämässä silloin kuin se kisa tavallaan mielessä. Mä just katselin tuossa Instagramissa sun siis... kuvaa, niin tai tuommoista photoshoot-kuvaa, niin sä pääsit ihan semmoiseen niin yllättävän hyvään kireyteen ekalle dietille. Tai kisa. Mä muistan esimerkiksi, että sä kisoissa, niin sä olit niin jopa yksi kireimpiä siellä, mutta sä vaan otit niin pahasti tulpaa vielä lihasmassa, kun sä oot vielä niin nuori. Joo.
Joo. Et se kireys on se onnistui silloin siinä... hyvin, vaikka sä hajoilit kyllä ihan lopussa. Mä muistan sen sun loppuviikkojen hajoilun, mutta silti se meni tosi hyvin. Joo, mutta kiitos. Siis mähän täytin sen painorajan, mutta mähän olin silti pieni jätkä siellä. Joo. Mutta siis johtuneen myöskin pituudesta, että tuolla just varsinkin 80 sarjassa vielä, niin jos sä oot 180 pitkä siellä, niin sä oot pitkä oikeasti siinä sarjassa. Kyllä. Niin sekin syö sitä lihasmassaa, koska jos sä oot 170 ja 80 niin. kiloa, niin oothan sä nyt vitusta paksumpi kuin 80 kiloinen, mutta 180 senttinen, niin tavallaan jakautuu se paino silleen. Mut anyways, joo, se kyllä mä pääsin tosi kireäksi. Musta tuntuu, että vähän jopa niin kuin yli dietattiin, koska me, siis mun täydellinen semmoinen kisapainohan olisi ollut jossain 83. Mähän olin 83 sitten niin kuin Caymanissa, mikä oli SM:n jälkeen pari viikkoa. No. Mä olin 83 puolta, se oli niin kuin puntaripaino siellä. Niin silloin mulla oli omaan mieleen hyvä luukki. Mutta sitten kun sinne SM:iin piti päästä sinne, Kevinissä ei ollut painorajoja, vaan se oli silleen, että yli alle 180 senttiä ja yli 180 senttiä, tai joku tämmöinen pituusjuttu siinä vaan oli. Niin siellä oli painoraja, mutta SM:ssä oli painoraja, ja mun piti siis vetää mun paino, mä olin jossain 85 silloin, semmoinen, mä olin oikeasti niin kuin kireä ja tyhjä silloin. Mm-hmm. Sitten piti alkaa siitä väkisin vedättämään niin kuin viimeisen viikkojen aika se paino sinne alle 80, niin siinähän oltiin sitten ilman hiilareita ja ilman rasvaa ja ihan vitusti aerobisia ja kaikkea. Siis ihan siis kasviksilla ja proteiinilla käytännössä mentiin silloin. Niin sitten saatiin huuheltua kroppa sinne just alle 80. Mutta eihän se ehtinyt täyttyä siinä. Se paino tai se punnitus, jolloin pitää olla alle 80 kiloa, on siis iltana ennen sitä kisapäivää. Niin sulla on käytännössä se yksi ilta kautta yö aikaa täyttää se keho. Se on se yksi ateria, kaksi ateriaa, että se voi syödä enempää, kun se ei kerkeä laskeutua. Niin, että niin. Joo, jos syö liikaa, niin sulla on sitten pömppis seuraavana päivänä. Niin se oli vähän joo, niin kuin se oli vähän. Olli, mun valmentaja, se siihen aikaan jo sanoi, että mene sinne 90 vähän pienenä mieluummin, kun yrittää väkisin mennä alle 8. Mähän olin niin jääräpää, että niin mä haluan olla sarja isoin, niin pitääkö alle 8 ihan tyhjänä siellä. Niin se oli vähän niin kuin oma moka, mutta näistä virheistä oppii ja en ikinä enää mene vastaavassa tilanteessa kilpailemaan. Että esimerkiksi mähän on nyt, mulla on taas nyt kisatavoitteita niin kuin ensi vuoden, tavallaan tasan vuoden päästä syksyllä. Niin mä haluaisin mennä, joo, niin mä haluaisin mennä taas kilpailemaan. Silloinhan se tulee olemaan mun kohdalla nyt tämä alle 90 kilon painoluokka, niin mun kisapaino tulee todennäköisesti olemaan joku 85-86, ehkä johonkin siihen väliin. Niin munhan ei tule olemaan mitään hätää sen painorajan kanssa, niin mä uskon, että siitä tulee tosi hyvä paketti sinne kisoihin. Niin tosi hyvillä fiiliksillä sinne, koska mä tiedän, että se oli niin vitunmoinen ressi silloin niin kuin yrittää väkisin päästä sinne alle 80. Se oli joka päivä stressi, jos ei paino ollut laskenut tai jotain tämmöistä, niin tosi sille hyvin mielin miettii jo seuraavia kisoja, että ei tule minkäänlaista restiä siellä. Joo, no mä tiedän, että mä pääsen kireäksi kyllä. Joo, no ihan just semmosia, niin kuin, tiedätkö, ekojen kisojen, mä en halua sanoa mokia missään nimessä, vaan nämä on niin kuin asioita, jotka pitää käydä läpi ja oppia ja kokea. Tiedätkö, että sä tiedät, mitä sä et saa, miten sun keho reagoi. Ja esimerkiksi toi, että stressaat sitä painosta. Nyt sun ei tarvitse stressaa, niin jos sä et sä stressaa, niin olettaisesti sun kehokin toimii paremmin kuin vähemmän stressitilaa siellä ja sitä tarvitsee vedää tästä painoa, vaan sä voit hakea sitä kuntoa, etkä sitä vaakapainoa nimenomaan. Ja ottaa niin, menee pelin mukaan, eikä niin, vaan mukaan. Nimenomaan ja vetää pitkä dietti just sen takia, että sun tarvitsee vedätä, vaan pitää se vaan hyvän näköisenä se kroppa sitten. Ja niin kuin mä tekin just tuollaisessa tilanteessa hitaasti ja pitkään hartaasti, vaikka puoli vuotta tiedätkö tyyli, että syö vaan koko ajan semmoista puhdasta ruokaa ihan minimiinuksella, niin siitä tulee hyvän näköinen silloin. Joo. Mutta siis mähän tyyli jo niinku 5 viikkoa kisoista, mä aloin olla semmoista oikein, että mulla oli niinku perseä säikeillä. Siis silleen, että siitä olisi jo voinut tavallaan viikko eteenpäin mennä jo kisoihin. Mutta se kanssa oli, kun se oli eka kerta, niin ei voinut tietää, että mikä se tahti on, millä mä käytännössä poltan rasvaa. Mehän vedettiin
oliko yli 16 viikon. Mä uskon, että mä olisin 12 viikkoa saanut siihen tosi hyvän paketin. Et näin viimeiset 4 viikkoa, niin se paino oli siinä samassa, ja vikalla viikolla oli sit pakko repiä se vaan niin kuin väkisin sinne alle 80. Joo. Niin. Mä uskon, että jatkossa mulle riittää, vaikka menisi 14 viikolla, niin se on jo niin kuin safe. Mutta mieluummin tolle, että menee tietenkin liian pitkään kuin liian lyhyellä dietillä. Voitko keventää siellä välissä? Vähän täyttää. Niin siis just se, sä pidät välidiettiä siinä välillä ja vähän tankkaat freesat kroppaa, ja jatkuu taas freesinä se homma. Säkin oot menossa kisaa nyt. Joo, hetkinen. Paljon tässä on 10 päivää seuraaviin kisoihin taitaa olla. Joo. Brasilian niin kuin mestaruus nyt sitten. Että taso on ainakin tarpeeksi kova, lähdetään nyt siitä, mutta mä oon ollut... Onko siellä tosi paljon kovempi taso kuin Suomessa? Lähdetään nyt siitä, että sanotaan, että Suomessa on 5 miljoonaa ihmistä, onko tämä nyt yli 300 miljoonaa? Ja mä olin noissa mun ekois harjoituskisossa, mihin mä halusin mennä harjoittelemaan sen takia, että se oli mun kotikuntakisa, eli mulla oli kaikki mun salikaverit, että kaikki tuttavat oli siellä, niin se oli niinku pakko mennä, niin paljon friendien backeri tälleen, että se oli niinku pakko mennä mun asemassa gringona, hakee vähän nimeä ja niinku viettää niiden kanssa aikaa, ja tiiätkö, se on tosi hyvä juttu mulle sen puolesta. Ja sitten mä sain kokeilla kaikki epäonnistumiset. Mä en ymmärrä portugalia, joten kisat käydään portugalin kielellä, niin sekin on vähän semmoinen, että mua vain jännittää ja että mulla tuli niin kuin jännäkakkaa lavalle mennessä, niin kaikki tämä piti harjoitella. Mä olin siellä backeriltä, tiiätkö, kun mä olin nousemassa lavalle, mä vaan kysyin mun kisakumppani, hei, mikä tämä mun numero, miten sä tää sanotaan? Kaikki sanoo, että miten sä sanot tämän numeron portugalin kielellä, että mä ymmärrän, millainen kutsuu mua. Sanoin, Benji. Sitten mä aloin toista, Benji. Mä vaan, ei vittu, eikö sä puhu portugali? En. Ne vaan aikaan, mikä on tuplahaulukset portugaksi? Mutta vittu, en mä tiedä, mä katson mitä te teette ja seuraan perässä. Ne vaan repasivat nauraa, se ei vittu, oikeesti. Se oli ihan hauska se tilanne. Mutta ihan hyvin, ei ollut mitään ongelmia, että yhdessä kertaa ne sanoi, että minä ja joku toinen vaihtaa paikkaa. Sitten mä kuulin Benji. Sitten mä vaan katson tuomariin, mä vaan silleen, minä. Se on silleen, sinä. Sitten, okei, tonne. Mutta muuten se meni ihan hyvin ja mä en tuu stressaamaan nyt näissä mun pääkisoissa sitä esiintymistä tai mitään näitä, että se oli hyvä käydä harjoittelemaan, mutta joo, noissa kisoissa... Aika jännä, tuolla voi... Mitä? Aika jännä, että tuolla voi mennä, just esimerkiksi sinne voit mennä Brasilian mestaruuskisoon. Se on sama kuin mietit, että Brasiliasta tulisi joku Suomeen S-kisoja. Tämä on Pro Qualifier, mutta näissä on itse asiassa... No, mä saisin MPC:n IFBB mukaan. Tuo on kansainvälinen kilpailu. No ei tavallaan, mutta tavallaan joo. Eli mä kysyin, tai on itse asiassa kansainvälinen, mutta mä kysyin IFBBltä näiltä, niin sanon, koska mä oon Suomesta ja mä oon suomalainen, niin mua ei tarvitse karsia. Mun näihin kisoihin, mihin mä oon nyt menossa, niin pitää saada, sun pitää käydä kisa jossain paikkakuntakisassa. Ihan sama vaikka sä tulet viimeiseksi, sun pitää käydä hakea ennen kuin sä menet sinne, ettei sinne tule 1000 ihmistä näihin, koska noissa kisoissa, joissa mä olin, niin siellä oli 1000 osallistujaa. Mun sarjassa oli yli 100 tyyppiä. No joo, Classic Physique Novice, mä sä menen. Mä vaan katon, ketä te ootte? No Novice Classic, mä menen vaan okei. Okay. Mä katon, se jono vaan jatkuu. Mä sanoin, että ei vittu on mahdollista. Sinne otti sen sarjan ja ne jakoi sen kolmeen eri kategoriaan siinä. Yhdessä sarjassa oli 41 tyyppiä lavalla. Mun sarjassa taas oli kuin 28. Mä olisin, että vittu. Ja sitten sä tiedät, että otetaan top 5 vaan finaali, että se on vaan pyöräytetään näin ne loput. Niin jengi on persi kutsella. Tuleeko siihen eliminaatio? Joo, ne jengi on persi kutsella, niin ne vaan tippuu sieltä eliminaatiossa pois. Mä katsoin, että ei vittu, niin kuin, Mutta se oli hyvä se kokemus, mä kävin kahdessa sairaassa, mä kävin noviisin ja avoimen. Avoimessa mä meinasin päästä. Mä olin 6 tai 7 siinä itse asiassa, että siellä oli vähän vähemmän osallistuisin avoimessa, niin mä meinasin päästä finaaliin esittämään. Okay. Mulla ei ollut mitään muuta tarkoitusta kuin käydä vaan siellä kokeilemassa noi ennen näitä pääkisoja tavallaan. Että mä oon nyt ollut 22 viikkoa dietillä ja tässä on aika kova meininki. Aamulla mä herään, mä katson itteni peilissä, mä silleen, että wow, niin kuin, että mä menin eteenpäin. Illalla mä menin nukkumaan, mä katson itteni uudestaan peilissä, mä katson silleen, wow, mä oon kireempi kuin aamulla. Ja aamulla taas, ja illalla taas. Mä oon niin kuin, mitä vittua tässä tapahtuu. Niin kuin, 12 tunnin välein, kun käynyt peiliä, jos katsoo sen, että nyt menee vittu kovaa eteenpäin. Mutta kyllä tässä niin kuin, tämä on taistelu ollut nyt, että nyt menee
menee vissiin ihan hyvään kuntoon, mutta tota, mielenkiintoista. Mäkin katsoin kisaa nyt tavallaan... Kohosenkaan hommia nyt. Joo, että tai se auttaa mua tässä hommassa, kun tämä on nyt vika kerta, mä tässä amatööri classic fysiikissä kisaan, koska mä joudun menettää lihasmassa, että mä mahun tuonne, tiedätkö? Niin ei oikein jaksa. Niin aina, paljon sulla on painoraja? 93. Että on edellisiin sarjoihin, mähän joudun vetämään suppoja ja kaikkea, että perseeseen mä vedän suolen tyhjäksi. Niin kun... No, jos mä oon ihan rehellinen, tämä suomen kieli, tämä voin sanoa, ei paljasta sen enempää, mutta mä menin sinne vaalle punnitukseen. Mä olin 300 grammaa yli painon. Mutta sitten mä tunsin sen tyypin, joka teki niitä puntareita. Ja sen takana oli se kisojen järjestäjä. Se oli se, hyppi vittu nopeasti, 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 vittu. Okei, okay, hyvä, jes. Se vaan päästänyt tolleen läpi. Mä sanoin, thanks bro. Sä oot äkkiä, niin kun toi näkee, että sä oot yli. Mutta sä ajattelin ihan sama vittu, 300 grammaa. Sen mä pystyn käydä vaikka niinku seuraavan tunnin aikana vittu kuusamassa paskumassa pomppimassa pois. Joo, joo, ihan sama, close enough. Joo. Ja tää brasilais on vähän silleen, oh, it's close enough, you know. Tää on vähän silleen chillimpi maa, mutta tota, katsotaan miten menee. Mulla on tullut tosi paljon nyt. Joo, mulla on tullut tosi paljon nyt kerrettyä kisoja, kun mä oon Oonan kanssa. Joo, siitä niin, mä menisin kysyäkin sulta, että sä oot saanut sillä niin hyvää niin kuin sellaista niin kuin perspektiiviä koko hommaa. Tota, kymmenennet kisat on nyt niin kuin parin viikon päästä tänä vuonna. Mut siinä on, no preppi on ollut tammikuusta asti. Joo. Et se on vähän. Mut joo, siellä on MMit nyt tänne. Mennään tuonne Espanjaan Santa Susannaa niin kuin marraskuun eka viikko. Joo, joo. Se on aina siellä sekin sama kisapaikka, samat hotellit ja kaikki. Joo. Silleen tullut tutuksemmasta. Mutta tosi kiva se on sitten. Mutta sehän on niin kuin se naturaaliliitto, missä kilpailee. Joo. Tai joo. Toi niin kuin IFBB. Toi, elite. En tiedä, onko se Euroopan. Niin, niin. Joo. Et tota, se on siinä. Täällä on hauska, täällä on, tuota, sitä... täällä on kisasponsoreina jotkut steroidilaboratoriot. Kun katsoit niitä sponsorijulisteja, mä oon vaikka, että on lafkan kamma käyttänyt sellainen. Tää on eri meininki täällä, tiedät sä. Täällä kaikki puhuu ihan avoimesti ja lääkärit vittu tarjoaa niitä sulle ja niin kun ne tuli ambassadoreita noille kammoille täällä. Tää on kyllä aika villi länsi niistä, että niin jengi ei niin piilota tai niin kun, ihan eri kulttuurin puolesta. Että... Ihan hauska, mutta tota vähän raffi tietenkin. Jaa. Esimerkiksi sillä edellisellä salilla, missä mä olin, missä mä tykkäsin tosi paljon, tämä overall gym, mikä paitakin mulla on, niin se on niin yhtään naturaalia, siis edes naista. Niin kuin, mutta se oli aika siisti paikka reenaa, kun sä oot niin, niin siinä, tiedätkö, kaikki on ihan samanlaisia. Joo, bodauksen ytimessä. Joo, joo, siis ihan, että se... Ja mua kohdalla se on tosi hyvin ja kaikki tykkää musta. Ja se oli tietysti, kun mä menin sen salille, niin se on vähän sama kuin olisi mennyt Porvoon PTV-kyminen, mutta kun me oltiin niin frendejä, niin me ei enää niin, niin moroteltu. Mutta kun mä menin tähän salille, tai jos mä menin vaikka huomenna sinne, niin eka 5 minuuttia mä joudun morottaa friend. Hey, what up bro? Ja me ees puttaa samaa kieltä, mutta silti mä joudun niin käydä heittää fistpumpit ja tälleen niin taputtaa selkää näin, että näyttää kuntoa ja tälleen. Se on niin kuuluu sen kulttuuri, että ollaan niin tosi... supussa, tai sillä niinku, se on tosi hyvä kommuni. Tässä salilla, mikä on täällä sitten taas, niin ei ole ihan samanlaista, tai vähän enemmän commercial place, niin silleen vähän välillä vähän ikävä siinä toiselle salille, mutta sulla on ainakin hyvät puitteet reenata, että kaikki kysyy, niin kuin, että missä on ollut paras sali, niin mä aina sanon, no PTV kyllä on kyllä aika vitun hyvä, että ainakin mun tyylinen nimenomaan. Ja siis siellähän oliko se laajennettu silloin, kun sä olit siellä? Joo, ei kun oli, totta kai, joo. Niin tota, mut sinne nyt sinne tulisi koko ajan, joille päivittelee siellä laitteita ja tällä ja niinku musiikki toistoa, siis siellä koko ajan siellä niinku uusiutuu kamat, et ei oo semmonen, tiiäksä, no, kunto, tai semmonen, tiiäksä, missä on vanhat paskat laitteet ja nytkin sinne on tulossa just uudet jalkaprässit, uudet taljat ja uudet jotkut selkälaitteet ja siis tällä, että koko ajan se pitää sen paikan freesinä. Joo, se on, siinä huomaa, että omistaja oikeasti ei tee sitä niinku rahasta tai bisneksestä, vaan niinku oikeasti intohimosta ja niinku haluaa pitää sen parhaimpana. Kyllä, pitää sitä brändin kanssa mainetta. Kyllä. Sillä, että se oikeasti pitää treenaatkin tyytyväisenä, eikä vaan mietit tavallaan omaa lompakkoa. Joo. Niin. Mutta siis tosi siistiä, että pystyy tuollaisessa paikkaan reenaa. Siis mä etenkin Porvoossa, jos ajat PTV-kymiä, niin mä olisin varmaan vieläkin kuntaklubilla.
Millainen meininki siellä nykyään on niin kuin Porvoossa? Onko se muuttunut? No, on se muuttunut. Siis ei se ole semmoinen kuin se oli silloin alkuaikoina, kun niin. Oli niin tiivis siis kaikki, jotka siellä reenasi. Kyllä se on, mä huomasin, että jos siellä, ennen kuin sä lähdet, että vähän muuttunut se porukka siellä. Tavallaan on tullut tosi paljon uusia naamoja ja jengejä enää tavallaan, ne ei ole semmoista yhtä isoa porukkaa, niin ei, vaan niin, kaikki ei on ehkä, vähän niin kuin... Tässä on tullut nuoria ihmisiä, jotka ehkä niin. Ymmärrä sitä kommunia, mikä siellä on tai oli ja näin, että se voi olla joita, jotka sieltä lähtenyt ja vähän omalta vakaan. Joo, tais mun, niin, jotenkin tuntuu, että kaikki oli vähän sitä samaa piiriä silloin, kun alkuaikoinaan oli, mutta sitten nyt on tullut niin paljon lisää jengiä sinne, ja toihan on laajentunut tuo salikin niin kaksinkertaiseksi, niin on niin paljon porukkaa, että jengejänä on niin tiiviisti tavallaan siellä kuin oli silloin. Mutta siis, no kun mä treenaan Vatasen kanssa nyt, niin ei mua kiinnosta, kuka siellä on salilla ja kuka siellä ei ole salilla ja tälleen, kun on treenikaveri ja niin kuin näin, niin ei ole semmoista, että oma fokus pysyy siinä omassa treenissä ja tekemisessä, ettei se mua niin kiinnosta, että miten siellä ympärillä. Mutta siis... Treenat sekin nää muijaskanssa? Nyt prepillä niin harvemmin, tai kun se on ollut prepillä, ja kun mä oon treenannut Joelin kanssa, että yleensä silloin, kun Oonahan asuu Jyväskylässä, mä asun Porvoossa, eli me eletään etäsuhteessa Oonan kanssa. Ei. Ja silloin, kun Oona tulee viikonloppuisin Porvooseen, niin yleensä Jasmini on silloin kanssa salilla Vatasen, kun Vatanen tulee, niin mä treenaan Joelin kanssa, ja Oona treenaa Jasminin kanssa. No niin. Mutta kyllä silloin, jos me ollaan ihan siis kahdestaan, niin silloin me treenataan kyllä kimpassa Oonan kanssa. Varsinkin silloin, kun se oli off-seasoni vielä, niin silloin me tehtiin vielä enemmän treenejä yhdessä. Nyt kun silloin dietillä, silloin mulla on oma treeniohjelma, mitä mä noudatan, missä mä haluan mennä eteenpäin, silloin oma treeniohjelma, niin ei silleen niin kuin ihan yhdessä tehdä. Mutta kyllä sekin sanoo, että se odottaa, kun sen preppi loppuu tuossa parin viikon päästä, että sä haluaisit taas enemmän alkaa yhdessä kanssa tekemään, kun se jaksaa ja pysyy silleen niin kuin perässä. Siis sehän oli ihan järkyttävää silloin, kun me tavattiin, ja silloin oli niin kuin peak off-season meneillään, niin siis sehän niin kuin oli mua parempia vaan. Me tehtiin smittikyykkyä, semmoisia, että siinä oli kolme pumppausta alhaalla ja sitten ylös, ja vähän niin kuin sumona. Niin mähän en pysynyt siis sen mukana kuormissa. Tai niin kuin toistoissa sarjoissa, että sehän niin kuin pesi mua siellä, oho. Mikä oli vähän silleen hämmentävää, koska mulla on vahvat jalat. Ja sulla on jalat, sulla on. Niin se oli tosi hämmentä, siis ihan järkyttävän vahva, noin pieneksi. Siis sehän on 1,57 m pitkä. Ai siis semmoinen... Mä en ole tavannut niin, mutta... Niin, Joo, mutta semmoinen siis tosi pieni ihminen niin kuin livenä, niin todella paljon voimaa, varsinkin jaloissa, että se on ihan hullu. Siis jollain sellainen 20 tekee kyykkysarja äästykräs, ja että se on noin pieni koko sellainen aika hurjaa. Mutta onhan sillä jaloissa ihan vitosti lihasmassa. Kyllä. Se... Mutta... joo, se on nyt ollut dietillä, niin me ollaan erikseen treenautu jonkin verran. Jatkaako hänkin ensi vuonna vielä, onko päättänyt, jatkaako hänkin kisaa, diettiä tai kisaamista? Siellä on tullut vissiin pari vuotta putkea kisoa nyt, jos sä lähdet kisaamaan, onko sekin kisaa? Joo, se menee syksyllä kyllä tuonnekin taas kisaamaan. Eli me tullaan ole samaan aikaan prepillä, mikä voi olla siis, mä uskon, että se on ihan niin kuin positiivinen asiakin, että tavallaan yhdessä ollaan. Et monethan miettii silleen, että se on ihan niin kuin semmoinen... se on huono juttu, jos molemmat harrastaa samaa lajia, varsinkin jos molemmat on dietillä. Että pitäisi olla silleen, että on vähän niin kuin omaa aikaa tällä. Musta enemmän tuntuu, että tuosta saa niin paljon tukea sitä toisesta. Ja se helpottaa sitä tekemistä, kun toiselta tulee sitä ymmärrystä, mitä joku vitun tavistalla ei koskaan voisi edes ymmärtää. Just vaikka sitä, kun toinen on prepillä, että miten oikeasti väsynyt on. Eikä jaksa niin kuin välttämättä tehdä mitään, niin sen tosi helposti ymmärtää, eikä ole silleen vaan, että se toinen on vittu itsekäs tai laiska ja miksi se tekee tätä ja tälleen. Niin mun mielestä se on tosi iso plussa, että eletään tosi samanlaista elämää. Niin joo, kyllä mä oon oikeastaan pelkästään nähnyt hyötyä siinä. Joo, kyllä noita pariskuntia on aika paljon, jotka tekee tolleen, että niillä on niin kuin molemmat prepillä, molemmat tekee sitä samaa hommaa. Kyllä se, niin kuin, se on ehkä sitten... Älä se hyvänä asiana. Niin, kyllä mäkin ajattelin, että voi olla ehkä joillekin shokki se ekaa kertaa mennä dietille, jos molemmat olisivat vaikka ekaa kertaa, ja sitten tulee ne olotilat sun muut. Että Joo, mutta just kun molemmat ollaan oltu, ja tavallaan
ja tekee niin, sitä oikeasti puhtaasta intoa vasta. Että... Ja nyt, joo. Eikö, niin, sepä, että me tehtiin jo tätä ennen kuin tavattiin, että se ei ole niin semmoinen, että no, toinen vähän niin kuin kokenut paineita, että on pakko tehdä, koska toinen tekee tai yrittää näyttää tai jotain tämmöistä. Mutta tota, mulhan oli kans niin vitun paskat olosuhteet silloin mun viime prepillä. Et meillähän oli erot ja kaikki silloin niin kuin Xan kanssa. Kaikki tuommoista Xhärille tuli samaan aikaan. Muutot, asunto piti ostaa ja myydä. Ja, siis kaikkea tuommoista tuli just silloin prepillä. Ja se oli tosi paljon kaikkea, siis semmoista vähän niin kuin turhaa paskaa. Niin nyt ne olosuhteet tulee olemaan niin paljon paremmat, kun on oikeasti tuki ja turva siinä mukana tekemässä. Ja sulla on muutenkin elämässä asiat tosi hyvin. Niin siis mä, tai on niin kuin ulkopuolista voimavaraa siihen diettiin. Eikä silleen, että, ei, tai tavallaan, että kaikki muu on ihan paskaa, että dietti on se ainoa asia, mikä sulla on. Niin mä uskon, että tuossa tulee tosi hyvä setti ja niin kuin kiva kokemus tulevasta kisakaudesta. Joo, mulla on kans tota siis niinku itellä täällä ollut melkein pitäisi sanoa niinku täydellinen olosuhde. Esimerkiksi viime paikkakunnalla, missä mä aloitin sen, ennen kuin mä muutettiin tänne, mulla oli mun kehonhuoltaja asu ihan mun naapurissa. Ja tää tyyppi siis, paljon se ottaa? Se ottaa 20 tuntia. Yli. Ehkä mä sain jopa vähän halvemmaa, kun mä kävin siellä niin paljon. Mä saatoin ottaa 6 tuntia kehonhuolto viikkoa siltä välillä. Ja se oli ylivoimaisesti paras kehonhuoltaja, jolla mä oon ikinä käynyt. Mä oon koulutettu hieroja, mä oon käynyt niin kun siis ihan helvetin monella. Ja tää tyyppi on oikeesti ihan niin kun... Ja se oli itse asiassa kisoissa Messissä Bäkkärillä. Ja mä olin ihan ekan sarjan jälkeen, mä olin ihan väsynyt, okei, mä sain nyt tämän kokemuksen, mä jaksan mennä uudestaan lavalle. Sitten Mellu ja ne, se mun keohuoltaja tuli, vittu, mitä sä lässytät nyt, vittu. Sitten oli vaan, nyt menet istumaan tohon, syö nyt tosta vähän springlesejä, ja sitten alkoi hieromaan mua ja rentouttaa mua. No niin, ootko sä valmis? No niin, takaisin sinne lavalle, ja vaan mut sinne takaisin. Että tota, se oli ihan niinku täydellistä, ja sitten niinku sali on ihan täydellinen, mulla ei ole fyysistä työtä. En mä vaan näpyttelen tietokonetta. Siis, alkudietistä säkin... mä nukuin jopa 16 tuntia välillä, kun halusin vaan nukkua, tiedätkö? Niin mä olisin, mikäs siinä? Toi on iso etu, varsinkin just toi työkin juttu, että jos ei ole fyysistä työtä, ja sullakaan ei ole varmaan kiinteitä työaikoja, niin kuin ei ole mullakaan. Ei, siis mikä ei mitään. Mä en sitten niin. Päivä tai viikko tai vuosi se on, että ei mulla mitään kalenteria. Niin, tää, siis mulla... tää oli oikeastaan tää podcast, me... niin mä olisin, että ei vittu, mulla on huomenna, mulla on niinku palaveri, niin kuin, että se oli, että wow, niin, että mä en ole puhelimeen ilmoitukseen. Ja mehän sovittiin niin kuin joskus viikko sitten tästä podcastista. Mäkin eilen illalla tajusin, että hetki lapsen huomenna, kun mä olen se podcasti. Joo. Silleen, että joo. Mutta siis tosi vapauttavaa, kun mulla on nykyään silleen, että mä teen kanssa online-valmennusta ja sitten mä hoidan vielä Vataselle noita somejuttuja. Joo. YouTube ja asiakaspalvelua ja Instaa ja tuommoista. Niin, mikä on kaikki semmoinen, mulla on vaan tietty siis työmäärä, mikä pitää hoitaa päivän aikana. Silloin kun huvittaa, ei ole väliä, onko mä himassa, onko mä vittu Oonalla tai onko mä ihan missä vaan Espanjassa sen kisoissa mukana, niin mulla on läppäri jotenkin mukana. Niin se antaa tosi paljon vapautta kanssa elämään. Ja just se, mä voin kuvitella vielä sitten prepillä, kun ei tarvitse tehdä se fyysistä duunia. Mä muistan, mä olin asiakaspalvelutyössä silloin mun edellisellä dietillä. Niin... Joo, just se, kun joku teksti tulee heittää jotain niin paskaa läppää, tyyli tässä jo hintalappu, se on varmaan ilman, että mä olin, että vittu, mä en nyt vittua sitä. Siis, niin oli, niin, nyt kun pystyy olemaan kotona, sä teet ruuat, syöt ne tuoreena, sä syöt silloin, kun sä haluat syöt, kun tarvitset, sä nukut silloin, kun tarvitset, sä nukut niin pitkään, kun sä haluat ja tarvit, ja sit sä teet ne työt silloin, kun tavallaan on sopiva hetki. Että pystyy menemään niin tavallaan sen... prepin mukaan tai treenin mukaan tai kehon sen mukaan. Tilanteen mukaan silloin, että ei ole muita semmoisia haittatekijöitä siinä, niin mä oon tosi tyytyväinen, että mä oon saanut ittenekin nyt tämmöiseen tilanteeseen. Sähän oot jo pitkään ollut tuossa tuommoisessa elämäntilanteessa tavallaan, että ei ole tai vapaampi työ ja näin, että pystyy vapaasti mennä reenaamaan kuin huvit. Ne ei ollut siis palkkatöitä. Niin mutta se on kiva fiilis, kun sä pääsit tavallaan tuohon vai tuohon tosi, joo, siis, varsinkin, on, tämän lajin on, puolesta, siis, varsinkin tämän lajin puolesta, niin sä pystyt kehittyä niin paljon enemmän. Just tää työkin, kun... Ei edes vituta, tiiäks, aamulla herätä töihin. Niin se on jotenkin ihan uskomaton tunne, että on semmoinen tilanne. Niin siis mulla on muuten kaikin puolen kaikki niin hyvin nyt mun elämässä, että tuntuu vähän jopa
todelliselta, että mietit, mitä hän tulee seuraavaksi. Kun mulla on toi ollut on kanssa. Joo. Toi on mulla ollut kanssa. Että väliin, että nyt on asiat niin vitun hyvin. Niin sit ajattelin, että nyt pitää nauttia, koska mä oon nyt sen niin kuin mään huipulla. Ja mä musta tuntuu, että tästä voi tulla alamäki seuraavaksi. Niin kuin. Joo, se on hyvä, mutta pelottava tunne samaan aikaan, kun miettii, että kohta tapahtuu saleen jotain, kun nyt on asiat liian hyvin. Niin kuin, että, mutta se on joo, hienoa tavallaan, varsinkin jos on tullut omasta ahkeruudesta tavallaan se, että se tilanteen on päässyt. Joo, sit osaa olla kiitollinen siitä kanssa, että ei pidä sitä katoa niin kuin millään itsestäänselvyytenä, kyllä, vaan oikeasti mä tunnen itseäni kiitolliseksi joka päivä monestakin asiasta, mitä mulla on mun elämässä. Ja siis sillä tosi siistiä. Tosi siistiä. Bodaus kulkee, duunit kulkee, tosi paljon töitä, parisuhde ihan saakeli hyvin, mun ihan saakeli hyvä nainen. Me mennään yhtä Espanjaan kohta kilpailemaan, siis mitä enempää voisi toivoa sitten käytännössä. No tuossa alussa mä kysyin, että WhatsApp, mitä kuuluu, niin toi oli aika hyvin kiinteetetty siihen nyt, että ei paremmin tavallaan olisi voi mennä. Että, niin kuin Ei ole valittamista, jos näin sanotaan, että tosi hyvin, tosi hyvin. Ja tämä on, tää on nyt sitä, mitä ihmiset kuunnelkaa tarkkaan, tätä, mitä mä sanon seuraavaksi, mutta tämä on, mitä, jos sä katsot Artonia, miltä se näytti äsken, kun sä kertoi tätä kaikkea, niin tämä on se, mitä, miksi mä kutsun niin puhdas onnellisuus. Se ei ole sanossa, että vittu, mulla on siisti, kun mä saan tietysti uuden Ferrarin tai jotain tietysti tällaista vitun kapitalistista materiaalista juttua. Mä oon sanonut, ei vitsi, mä saan herää just semmoisen kivan työhön, milloin mä haluan, mikä ei pituta, mä tykkään mun työstä. Mä saan tehdä sitä, mitä mä rakastan, mun omaa intohimoa. Kaikki on niin kuin, että se ei, et, mitä se ihminen tarvii tavallaan tuollaiseen puhtaaseen onnellisuuteen. Että se on niin kuin, että nyt menee asiat niin hyvin, niin kuin, että tämä on mun mielestä niin kuin tosi kiva kuulla. Mä oon tosi iloinen ja onnellinen sun puolesta. Me ei olla puhuttu pitkän aikaa kunnolla, että niin kuin mitä oikeasti kuuluu. Tähän niin kuin niitä näitä ollaan nopeasti laitettu vastuun. Silloin tällöin viestii vaan. Joo. Niin. Joo. Mutta siis ihan melkein hyvä. Ja siis kun miettii loppupeleissä, mitä ne asiat on, mitkä tekee tästä niin hyvää, niin ne on ihan pikkujuttuja. Mulla on etätyö. En mä niin kuin keksi muuta. Mulla on parisuhde. Ja siis sillä, että ei niin kuin, tästä ei vaadi niin kuin mitään kummallista siis siinä mielessä, että olisi kaikki niin hyvin, mutta aika se paljon vaadi. Yhden se vaatii, tiedätkö mikä se on? Se, että sulla on intohimo ja sä saat toteuttaa sitä. Koska mieti, jos sulla ei olisi kehorakennusta, sä ikin, ja sä olisit sitten töiden jälkeen, sä miettisit sitä, että ja, no, toi, mitä sä tänään teen? Niin, itse, joo. Mulla on itse asiassa, mä en oikeasti osaa rehellisesti sanoa, että milloin mulla olisi viimeksi ollut tommonen, että mä miettisin, että mitähän sitä nyt tekisi. Vaan siis mulla on koko ajan ihan vitusti tekemistä, mitä mun pitäisi tehdä. Siis myöskin työn puolesta, mikä nyt kuulosti äsken niin vapauttavalta, että voi tehdä milloin haluaa, mutta sit taas sulla on vähän koko ajan niitä töitä myös. Silloin kun sä katsot vaikka himassa, mietit, että katsoa leffaa, sitten mietit, että okei, mä oon yksin himassa. Katsotko mä tää paska leffaa vai tiedänkö, että mulla on vitun pitkä jono tavallaan asiakkaita odottamassa niiden valmennuksia. Sillä se on vähän hankala ehkä erottaa myöskin sitä työtä ja vapaa-aikaa, mutta se on semmoinen, mikä varmasti oppii sitten ajan kanssa. Ja jotain mun piti äsken sanoa. Mistä sä puhuit äsken? Mä heitin tuohon väliin jotain. Tuli siinä. Mä puhuin just itse Vatasen kanssa tästä samasta, ja Vatanenkin just sanoi, että taistelee välillä siitä, että pitäisi osaa nauttia. Meillä on tämä sama tilanne, me tykätään ja rakastaa meidän työtä, ja koko ajan se, että jos me tehdään meidän työtä, niin se vähän niin kuin heittää korren sinne kekoon. Koko ajan rakennetaan omaa juttua. Jos sä oot palkkalistoon, sä vaan rakennat jollekin muullista hommaa, sä vaihdat sun aikaa rahaksi, energian rahaksi. Meillä on se, että me rakennetaan koko ajan tätä, ja kaikki työ, mitä me tehdään, se jollain tavalla auttaa myös meidän tulevaisuutta. Vie eteenpäin. Se tuntuu tosi pahalle välillä, joo, ottaa sitä aikaa. Mä pystyn katsomaan leffoja, mutta mä en pysty pelaamaan pelejä. Mä en pysty siihen. Että leffa mä pystyn ostin sen, siksi. Mä katson niin kuin illan Netflixiä just niin kuin tunnin, joo, ennen nukkumaanmenoa, että mä saan aivot pois siitä niin kuin työmoodista ja somesta. Mä laitan puhelimet kaikki pois ja mä saan sen vikan aterian, katon sitä, alan nukahtelee ja menen sänkyyn. Mutta mä haluaisin pelaa pelejä, mutta mä en vittu. Niin kuin, mä haluaisin ostaa sen pleikkarin, mutta mä en pysty. Mähän ostin sen pleikkarin. Ootsä pelannut sen? Ootsä pystynyt pelaamaan sitä? Just sit. Pelasin aikaa 2 viikkoa nyt, mutta se ei ollut. No mä käynnistin sen yhden illan tässä, Oonakin oli silloin tässä. Ja silloin on niin vituisa päivitys, mä vaan sammutin ja sitten katsottiin jotain Netflixiä. Mutta siis yksin mä en pysty tekemään mitään semmoista, että mä katson vaikka leffaa tai pelaan. Tai se on tosi vaikeeta, eikä siitä oikein nauti.
Mutta sitten kun mä oon Oonan kanssa, niin mä osaan tosi hyvin tavallaan silloin jättää työasiat. Okei, mä teen töitä myöskin, kun hän on täällä, mutta se ei tavallaan tunnu niin pahalta sitten tehdä jotain muuta, kun mä teen sen Oonan kanssa. Mutta jos mä oon ihan yksin, niin mä en koe sitä tavallaan tarpeeksi tärkeäksi asiaksi olla yksin tekemässä jotain versus se, että mitä mä pystyn siinä töissä silloin niin kuin saada aikaiseksi. Että se tuntuu vähän semmoista tyhjänpäiväiseltä itse tehdä yksin. Itse asiassa mulla on toi sama. Katsoa vaikka jotain sarjaa sama. Yksin. Kato, jo, sanotaan, että vaikka Mellu, sanotaan, että Melissa vaikka lähtisi 8 viikoksi jonkin pois. Mä en varmaan pystyisi katsoa leffoja. Mä tekisin aamusta iltaan tässä koneella töitä. Mä en pystyisi irrottautumaan pois. Mutta sitten kun mulla on Melissa ja mun kumppani, niin tietysti mun täytyy viettää aika myös hänen kanssaan. Ja kyllä tietenkin me vietetäänkin, me tehdään ruokaa yhdessä, treenata yhdessä, bla bla bla, käydään aamulenkellä yhdessä, näin. Mutta nyt kun mulla on Melissa, niin mä tiedän, että okay, nyt on työ, mä laitan puhelimenkin, koneenkin, mä katson sen Netflixin, tai mitä me ollaan nyt alettu myös paljon useammin tekemään, ja se on tosi hyvä mulle, on tavallaan tämä meidän niin sanotun ehkä uskonnon harjoittaminen tavallaan, että me otetaan niinku... laitetaan suitsukkeet palaamaan, me laitetaan tuommoista natiivia meditaatiomusiikkia ja me vedetään tätä tällaista shamanistista nenänuuskaa, mitä tämä käyttää alkuperäiskansalaiset, nämä ihmiset, jotka tätä tavallaan harjoittaa. Ja me ollaan sellaisia hengellisiä, spiritualismisia hetkiä, niin kuin vartti, puoli tuntia, 3 varttia, ollaan rauhoitutaan ja saatetaan hiertoista meidän niskoja ja renturtaan ja jaetaan sellaista niin kuin spiritualismista ajattelutapaa ja kaikki kokemuksia, mitä me ollaan saatu vaikka meidän ajahuaskaretriiteiltä ja näin. Et se on myös auttanut tosi paljon siihen, että mä irrottaudun hetkeksi aikaa myös sitä bodausmaailmasta ja työmaailmasta ja mä menen ihan semmoisen omaan. Niin se on auttanut mua tosi paljon kehittymään myös kehorakentajana, kun se vähentää tosi paljon stressiä kaikesta niin kuin hujaa, tietysti. Se on niin kuin rauhan löytää aina. Sitähän moni myöskin ihan protosanukko puhuu just sitä, että ne haluaa niiden vapaa-ajalla tehdä kaikkea muuta paitsi bodausta, että ne sais vaan ajatukset pois sitä bodausta. Esimerkiksi tämä Holling Sandy, sehän pelaa ja striimaa jotain niinku pleikkaripelejä ja käy tiiäksä jotain skeittailee tai niinku rullaloistelee jotain tämmöistä ihan niinku poikkeavaa, just siitä, että sillä olisi joku muukin kuin bodaus. Että se ei tavallaan siinä sitten palaa loppuun. Joo. Mutta tota, sitä mun piti sanoa, sä puhuit siitä intohimosta ja bodauksesta, että on semmoinen mitä, asia, mitä kehittää koko ajan, niin siitä mulla tuli myös mieleen, että se on ihan eri asia yksin tehdä sitä bodausta, vaikka sitten sinkkuna, kun että sulla on kumppani, joka tekee sitä samaa. Kun tämähän on ihan vitun yksinä, että tämä harrastaminen ja tämä laji, siis silleen loppupeleissä. Siis sä oot yksin sallessa kehität, sä et ole ulkona missään tavallaan juhlimassa, vaan sä oot himassa tyyliin nukkumassa tai syömässä tai sit sä oot treenaamassa tai tälleen. Mutta sit kun sulla on se kumppani, kenen kanssa, joka myöskin tekee sitä, niin sä et ikinä tee sitä yksin. Vaan sulla on aina se toinen siinä vierellä, joka tekee sitä samaa asiaa. Ja sen mä oon huomannut, että se on mulle kanssa tosi iso asia. Että mähän silloin, mähän palkkasin valmentaja, niin kuin ekan, mä en nyt ekaan oikein valmentaa, mutta siis mä pakkasin ton Jordanin sieltä Englannista. Tämä on siis, mä kerron silloin yleisölle, eli tämä tapahtui kisojen jälkeen Collin Kemppaisen valmennuksen. Joo, siis, eli mä olin Kemppaisen valmennuksen sen kisakauden ajan, siis 2020. Ja 2019. 19. Ei, kun hetkonen, 20. 20 se oli. 20, joo. 2020 mä olin Ollin valmennuksessa ihan siihen kisoihin asti, joka oli syyskuussa. Sen jälkeen mä elin semmoista 3 kuukautta tavallaan ihan vapaata, jonka aikana mä myöskin tapasin silloin Oonan. Ja sit aika nopeasti mä synkkäsin tosi hyvin ja alettiin sit näkee usein ja treenaa kimpassa. Ja sit sehän se meni niinku seurusteluksi siitä. Ja Oonalla on valmentaja Minna Pajulahden valmennuksessa, joka on siis aika kovatasoinen niin kuin urheilija. Ja kun mä näin, miten tavallaan myöskin tosissaan Oonasta tekee, niin mulla tuli heti semmoinen fiilis, että vitsi, että nyt mäkin haluan niin kuin panostaa noin paljon. Miten, kun mähän elin vähän niin kuin pellossa silloin kisojen jälkeen. Silleen, että syöminen oli vähän sinne päin, treenaminen oli vähän sinne päin, mutta sekin oli etukäteen suunniteltu, että
mä jos prepillä suunnitelin, että kison jälkeen mä en halua miettiä bodausta, mä en halua elää bodausta, vaan mä käyn reenaa, kun huvittaa, ja mä syön vähän niin kuin sinne päin. Että ihan aivot narikkaa, ja sitten vuodenvaihteessa mä alan tekemään. Mutta sitten kun tapasin Oonan, ja hänelläkin oli valmentaja, kisavalmentaja, ja hänellä on se ruokavalio, hänellä on se treenihomma, hänellä on ne treenit, jotka hän pitää tehdä, ateriat, jotka hän pitää syyä, ja on se selkeä kisasuunnitelma, niin se motivoi mua ihan pirusti niin kuin myöskin hankkimaan itselleni taas valmentajan. Mähän mietin, että en mä off-seasonalle tarvitse, että kyllä mä nyt osaan niin off-seasonalle varsinkin vuodelta, en mä tarvitse ulkopuolella, kyllä mä osaan suunnitella ravintoa, kyllä mä osaan suunnitella treenihomman. Mä saan niin ison motivaation siitä, että hei vitsi, mäkin haluan valmentajan itselleni, ketä tavallaan, tai semmoinen mentori, ketä kuunnellaan, ketä katsoo ylöspäin ja ketä kunnioittaa, kenen ohjeita noudattaa. Sittenhän mä olin yhteydessä muun muassa Patrick Tuuriin ja sitten Jordan Petersiin. Ja Patrick eikin vastannut, Jordanille tuli vastausta, hän otti mut silloin vastaan ja siitähän sitten niinku kunnon off-seasoni alkoi. Mutta just se, että mä en olisi välttämättä edes tehnyt jos mä olisin ollut sinkku ja elänyt yksin ja tehnyt asiaa yksin, niin tuskin mä olisin silloin palkannut valmentajan, joka vielä aiheuttaa sen, että mä joudun vielä tiiviimmin olemaan ruokien ja treenien ja bodauksen parissa. Varsinkin kun mun kaverit asuu Turussa, mä asun Porvoossa, koska ne on siellä opiskelemassa ja mähän en opiskele, vaan mä oon jo töissä. Niin se, että on joku, kenen kanssa jakaa tätä samaa, niin se on mulla auttanut ihan vitusti. Niin kun se on tosi motivoivaa ja tukee tätä. Niin mä näen sen tosi isona plussana, että on kumppani, joka tekee samaa. Joo, mullakin on kuitenkin se, että Mellukin treenaa. Mehän ollaan niin kuin koko reissua ajan treenattu käytännössä yhdessä. Tuossa yhdessä vaiheessa Mellulla tuli vähän terveysongelmia. Sillä aika tuntui keuhkoissa paljon. Se ei ollut mitään vakavaa. Se oli itse asiassa yön aikaisen närästyksen luomaa painetta, joka oli sitä happoa oli mennyt sen keuhkoihin. Että se läppävika oli ollut siellä, mikä löydettiin sitten monien lääkärikäyntien jälkeen. Sitten oli yksi fiksu lääkäri, joka sanoi, että ei, se on tämä ongelma. Kävi keuhkokuvaukset ja kaikkia. Se Mellu ei uskaltanut reenata 2 kuukauteen tyyli, kun se niin kuin koko ajan keuhkostui, että nyt on vittu jotain, tiedät sä. Mutta se oli semmoinen läppä, mikä se lääkkäin seuraavan päivän boksussa oli siinä, niin kuin, että nukkuma-asento piti muuttaa ja illalla ei saanut syödä just ennen nukkumaan menoa, bla bla bla. Kun tämän ajan Mellu ei reenannut ja me vielä vaihdettiin paikkakuntaa, että mulla ei enää ollutkaan sitä mun kommunia, niin mulla oli vähän yksinäistä tuolla salilla. Sitten oli muutenkin se, että kun oli vähän dietillä ja väsyneet ollut, ja ei meillä muutenkaan oikein sosiaalista verkostoa vielä tällä paikkakunnalla, kuin mitä meillä oli esimerkiksi edellisellä paikkakunnalla, niin siellä oli vähän semmoinen, mulla oli vähän yksinäinen olo. Että niin kuin sä sanoit, että kehorakennus on tosi yksinäistä, ja se on ikinä mä vaivannut, mä nautin olla yksin, että mä tekin sitä ihan samalla tavalla, jos mä olisin yksin. Mutta sitten kun Mellu taas tuli salille, niin mä huomasin, että ei vitsi, että mä niin kuin treenaan vielä kovempaa. Vaan sen takia, kun mä näen, että se tekee siinä sarjan välissä ja niin kuin mä tsemppaan sitä ja vitsikö teki noin hyvin ton sarjan, munkin pakko tsempata, tiedätkö? Että niin kuin alitajuntisestikin jotenkin se oma kumppani ja se. Ja sitten Mellukin huutaa, että tee nyt saatana. Niin kuin, me ollaan reenattu yli vuosi tästä, että sä nähnyt, kun mä reenan deytti, niin kyllä se tietää, mihin musta on ja milloin mä ollaan niin löysäillä. Niin kyllä se sanoo, että se toimii. Vähän kuin treenikaveri, joka on niin kuin koko elämässä tavallaan. Joo, se tietää se treenikaveri. Okei, ottaa 50 kässärit, se tipahtaa 8 aikaan, eli mä alan auttaa 9:ssä. Se tietää se aikaa tolleen. Ensi viikolla 10:ssä aloitan sitten auttaa. Se on niin käsittämätön, kun on reenattu pitkään. Sä huomaat sen siinä toistojen välissä, että milloin se alkaa se kone hyytymään. Se on ihan... Joo. Niin kuin se on ihan muutenkin treenin kaverin kanssa. Siis mustahan on tullut semmoinen, että mä en osaa enää treenaa yksin. Siis, tai mä saatan yhden tai kaksi treeniä pystyä tekemään kunnolla yksin. Esimerkiksi jos Vatanen nyt oli tuossa äskettäänkin, se oli jossain Espanjassa reissulla. Niin kun se oli viikon poissa, niin mä huomaan, että pari ekaa treeniä mä teen tosi kovaa, mulla on omat musat korissa. Mutta sen jälkeen mä huomaan, että se menee mulla vähän läpkyttelyksi. Mä oon niin monta vuotta jo tottunut siihen, että mulla on aina treenin kaveri. Niin se jotenkin mulla, se menee vähän löysäilyksi. Mä huomaan, että mä tiedän, että mä olisin vaikka tuossa tehnyt toiston enemmän, jos mulla olisi se kaveri siinä katsomassa. Niin se on semmoinen ominaisuus, mikä mulla on tullut. Ja ei ole sinänsä ongelma, koska meillä on vakituinen treenisuhde Vatasen kanssa, mutta aina sitten, jos on jotain tuommoista poikkeavaa niin kuin pidemmässä aikaa tai joku lomareitu tai tämmöinen, niin,
niin, ja ei ole esimerkiksi Oona täällä tai mulla ketään, kenet mä saan mukaan treenaamaan, niin sit voi mennä löysäilyksi. Joo, mulla on itse asiassa toi sama juttu, kun mulla tippui, mulla oli siellä edellisellä paikkakunnalla, mulla oli treenikaveri ja se mulla oli vielä mellu. Sitten kun mä molemmat jätti sen salille tulemasta, mä olin prepillä väsynyt, niin mulla oli toi sama juttu. Mä olin 2-3 viikkoa meni sellaiseksi vähän niin kuin, vittu, tästä ei tule hevon vittuun nyt yksi. Miten mä reenaan yksi? Niin, se reenikaveri siis se on tosi semmoista... tärkeä kyllä. Se on niin ihan siis se niin melkein ravinto, treenikaveri, treeniohjelma, niin kuin mä sanoisin se tosi järjestyksessä. Joo. Siis sanotaan, mä treenaan 90 tehoilla, jos mä oon yksin. Kun mä oon siellä 105, jos mulla on treenikaveri. Et se, siinä on se pieni ero, mutta se pieni ero on just se merkittävä ero. Joo. Siinä. Et se, mä opin kyllä sit siinä viikon aikana itse reenaa intensiivisemmin. Mä aloin tekemään time under tensionia ja mä aloin tekemään klustereita. Nyt Toni teki mulle ohjelman. Tonikin vaan sanoi mulle, kun mä sanoin, että Toni, vitsi, kun mä tarvitsen joku treenikaveri, mä vähän tällä. Sitten Toni vaan sanoi, Timo, sinun pitää olla, ei se sanoisi vähän se vitun savolaisen aikana, sinun pitää olla sitä miestä, että reenataan kovaa vaikka olla yksin. Ei sinun saatana auta valittaminen. Onko sinusta miestä tähän? Kun niin joku sanoi siltä olla, niin vittu. Sitten kirjoitti mulle ohjelmat ja erikoistekniikat. Ja sitä, kun itse asiassa lähtee, että se oli näiden mun äskeisen kisojen jälkeen, kun mä aloin tekemään tällä, niin mä huomasinkin, että oho, nyt taas saako kulkea reeniä ja kaikki. Et sen takia mun lähti myös niin kuin se kroppa nyt muuttumaan tosi nopeet vauhtiin. Niin kuin, että, niin kuin, että se sai vaan treenistä taas irti enemmän. Se, on, se treeniteho on kyllä iso tärkeä asia tässä. Ei se, siitä ei pääse ylitseä ympäri. Kyllä sen varmaan lavakunnossakin yleensä sitten näkee, että onko se treenaja treenannut löysästi vai onko siellä ollut se intensiivisyys mukana. Jos sä katsot vaikka niin kuin Doria Yates ja Ronnie Coleman, James, niin olihan niissä kyllä näkyy jotenkin sinne lihassa se, että se vittu sitä ei ole kyllä niin kuin löysästi. Sitten mä paksuus. Siis on tiivistä, mutta... siinä tulee, mä oon ihan varmasti sitä on mieltä. Mä vittu, siinä ei varmaan mitään tieteellistä näyttöä, mutta mä oon niin vittu sitä. Kyllä mä näen sen omassakin kehossa, että kun mä saan sen kovan reenin, niin se tulee semmoiseksi, se lihas muuttuu sellaiseksi eri tavalla. Niin kuin, joo, joo. No jos sä katsotaan James Hollingsheadia tai Jordan Petersia tai tämmöisiä, niin sä näet, että se on semmoista erilaista semmoista kivilihaa. Semmoista, se ei ole semmoista pumpulilihasta, siis mitä se selittää. Siinä on ero kyllä. Siinä on ero. Jännää. Onko sulla nyt jotain suurempia tavoitteita, tai mitä, niin kuin, mitä Arton Kalekille nyt sä sanoit, että sä menet ensi vuoden kisaamaan, mutta puhutaan nyt näistä vaikka ensi vuoden kisajutuista, ja kerro myös vähän, että onko sulla suurempia tulevaisuuden haaveita, tavoitteita, toiveita 5 vuoden päähän, 2 vuoden päähän, jotain tällaista. Siis multa kysyttiin itse asiassa Snapchatissa kanssa, ja siis niinkin tylsä vastaus. Mä haluan tehdä kaikkea samaa kuin nyt, mutta vähän paremmin. Mä haluan mun tästä hetkisessä työssä, valmennustyössä, mä haluan olla vaan niin kuin tavallaan korkeammalla tasolla ja vetää sitä enemmän rahaa. Mä tässä bodauksessa, no mä haluan olla sama minä kuin nyt, mutta vähän isompi, vähän parempi. Ja sitten... yhden muijan sijasta 2 muijaa, niin semmosti... 3, you know. Sitten no semmoisia lähiaikoja, niin kuin... tavallaan haaveita tai toiveita. Ne on tosi semmoisia pieniä, mutta esimerkiksi yhteenmuutto Oonan kanssa olisi semmoinen niin kuin seuraava etappi elämässä, mitä odottaa. Mutta se on käytännössä vasta, kun sen preppi on loppu, niin se, se alkaa täältä katsoa töitä. Mullahan on omistusasunto täällä. Oonahan muutti takaisin sen porukoille. Sehän on asunut omillaan varmaan 5 vuotta. Se muutti nyt tänä vuonna takaisin sen porukoille, jotta sillä on paremmat mahdollisuudet kisata, kun se on kisannut koko vuoden ollut prepillä. Eli sillä ei ole tavallaan vuokrakuluja, vaan sillä on sitten varaa käytännössä olla kisan ympärillä pois töistä ja kuitenkin matkustaa just Espanjaan esimerkiksi kilpailemaan. Ja voi näin, olla ja ehkä, ja en tiedä, mutta ehkä vanhemmat voi auttaa jossain siivoutta tai jossain niin kuin pyykeissä. Ja joo, tai käy kaupassa, ja... käy kaupassa, niin kyllä, ne ottaa samalla mitä aina tarvitsee. Vaan niin kuin helppouden takia, ja just kun se oli niin harvoin himassa, on viikonloput täällä Porvossa, arkisin saa niin kuin töissä ja salilla, ja that's it. Ja turha se vittu pyörittää sitä vuokraa siellä niin kuin himassa. Niin, ja sillä ei ole asuntoa nyt, oma asuntoa, niin se on tänne kyllä muuttamassa. Mullahan on omistusasunto tässä Porvossa. Toivon mukaan tänä vuonna vielä saataisiin se muutto. Mutta ensi vuonna mä oon menossa jo kisaamaan, ja semmoinen mun oma tavoite on, että mä halusin joskus voittaa esimerkiksi Suomen mestaruuden bodauksessa. Sitten
No sen näkee ihan ajan kanssa, mutta siis joskus bodauksessa progressiossa tosi siisti, mutta en tiedä miten mahdollista se on mun rakenteella ja genetiikalla, mutta se on semmoinen tavallaan ultimaattinen tavoite, mikä on niin kuin lajin puolesta, jos sanotaan näin. Mutta tota, antaa ajan näyttää. Mä oon 23-vuotias. Kuule höpönä, nyt mä keskeytän sut. Mä just taisin puhua, olisiko ollut edellinen striimi tai jotain. Mä kaivanpa tähän ruudulle sitten lähetykseen vielä muutaman kuukauden. Mihin tää striimi muuten tulee? YouTubeen, mutta mä postaan tän ehkä kuukauden päästä tai jotain, koska mä haluan kuvaa näitä podcasteja, mulla on monta tässä tulossa nyt. Mä kuvaan näitä pankkiin ja tota, mä haluan pitää lomaa jossain vaiheessa, niin mä haluan, että niitä mä pystyn laittamaan niin, sitten loman aikana. Joo. Mä kuvailen näitä pankkiin siellä, että sit niitä jaksoa voi pyörittää vaikka viikoittain. Mutta sä sanot, että sulla on paska rakenne. Joo. Nyt kuuntele, vitu, alkoi ärsyttää. Sulla on hyvä rakenne. Mä en sanonut oikeasti, suoraan, että mulla on paska. Sulla on mahdollisuudet. Joku kysyy multa tästä, että Arto, mitä mieltä Arton Kallekin. Mä sanoin, että mähän ihan sanoisin, että sä oot sihvonen, mutta sulla on samankaltainen, sulla on vitun leveät jalat, sulla on vitun kapea vyötärö, sun latsit lähtee alhaalta ja sulla on samanlaiset surkeat kädet genetiikat kuin sihvosella. Niihin saa kokoa, jos sinne oikeasti laitetaan sit niinku työtä ja niinku, jos se ei oikeasti priorisoida, niin ajan kanssa ne saa kasvamaan, niin kuin sihvonenkin kasvatti ne kädet jalkoihin sopiviksi. Sulla on rakennetta. Se, mitä sä vaan tarvitset, on vitusti lihasta. 10-15 kiloa, sä näytät ihan uskomattomalta. 15 kiloa, jos tohon laittaisi. Ja mulla on, mulla on 15 vuotta aikaakin tässä. Niin on, se on aika sun puolella. Mutta siis sitä mä just meinasin, että okei, mun rakenne on hyvä, mutta sitten genetiikan puolesta, että miten se vaikka lihasmassa tarttuu, miten terveys vaikka kestää ja tämmöiset asiat sitten. Että kun mulla on aikaa mun puolella ja se rakenne on, joo, se rakenne on ihan hyvä, mä oon siitä kyllä samaa mieltä, niin eihän se vaadi enää kuin aikaa. Ja mulla on tässä hyvät 10 vuotta vielä niin kuin hyvää bodausaikaa, siis silleen, niin ajan tässä. Mutta joskus mä haluaisin sen ProGuardin mahdollisesti voittaakin. Että se on niin kuin semmoinen bodaustavoite. En mä tiedä, mitä se ProGuardia tehdään, kun en mä toikin ProGuardissa pärjää, mutta se on kiva saavuttaa. Semmoinen goal. Niin, paljon sä oot pitkä? 180. Sihvona 170. 2, 3, 4. En mä tiedä, mutta siis se on mua lyhyempi kyllä. Jopa. Niin. Okei, okay, siis se on, joo. Siis se on bodauksesta, se on vähän huono asia olla tämän pituinen, ellei oo sitten semmoinen, että se lihasmassakin tarttuu, koska silloinhan sä oot ihan vitun friikki, jos sä oot niinku pitkä ja iso. Sitten kun sä oot vaan pitkä ja ei ole niin sillä, että ihan ilmatteeksi tulisi lihasmassaa, niin sitten on vähän semmoinen rimpulan näköinen. No, me pelataan niillä korteilla, mitkä meillä on jaettu. Sitä voi vittu valittaa, vaan se kuka osaa pelaa, niin, ja se kuka ei uskalla pelaa, niin ei tai se kuka pelkää, niin ei pelaa. Sulla on hyvä rakenne. Mä sanon tuossa, kun mä katselen näitä sun kuvia. 10-15 kiloa, kun tuohon pakkaa lihaa. Vaikka 10. Mieti, millaista tuhossa voisit esimerkiksi tehdä Classic Physique Pro-tasolla tuon rakenteella, jos sellainen laji sua kiinnostaisi. Se on tietenkin täysin erilainen poseeraus ja kaikki ne esiintymiset kuin kehorakennuksessa. Mutta tuossa olisi... Musta tuntuu, että mun rakenne on enemmän bodaukseen. Mä olen miettinyt, toi Marja Silmärikin, eli tämä Suomen kehorakennusliiton toi sihteeri ja IFBB Pro, niin se mulle tuli sanoa, että mun pitäisi siirtyä klassikkiin. Sitten mä oon silleen, että... Mus ei oo sitä. Mä en tiedä tarkalleen osaa määritellä, että mikä tekee fysiikasta klassisen. Mä osaan sanoa. Muuta kuin kapea vetona, mutta kapea vetona on bodauksessakin hyvä. Mutta se, että siis siihen todennäköisesti mun mielestä vaatii paksut kädet, pyöreät olkapäät, semmoista tietynlaista niin kuin pyöreyttä sun fysiikkaa. Mutta sitä mä en välttämättä, mä näen mut aika semmoisena niin kuin linjakkaana. Tai mä sanon tietenkin se virtaviivaisena, en mä osaa selittää. Mutta siis mä en näe sitä klassikfysiikissa, vaikka vyötärö olisikin kapea. Klassikfysiikin mun mielestä on pienellä... se, että sulla on vähän niin kuin vakuumi ja sit vitun alhaalta ja leveät latsit. Se tekee sulle mun mielestä niin klassisen luukin jo heti. Sitten tietysti sä haluut, että sulla on sitä olkapää semmoista. Kädet. Ja ne ei saisi olla, olkapäät ei just nimenomaan se pyöreät, vaan jopa vähän se Chris Bumsterin kaltaiset kulmikkaat, että se hyppii semmoisia dramaattisia niin kuin loikkauksia tavallaan, että semmoinen pyöreä ilmapallofysiikka ei välttämättä sovi just klassikin, vaan semmoisia rajuja, ehkä kovempia kulmia jopa voisi olla. Mutta mun mielestä se, että sulla on kapea vyötärö, vakuumi ja leveät laatsit ja sitten jalkoihin just se sweep, mikä sulta löytyy jo valmiina,
niin siksi mä niin se, mietin, se mulla on ihan hyvä. Se on ihan sairas. Se on mulla kanssa se sama, että mulla on se jalkasviipi ja se on niin kuin... Sulla on hyvät jalat kanssa. Et se... Sullakin on hyvä selkä, mutta sulaako se selkä sulla dietillä pois? Ennen on aina, mutta nyt ei. Nyt on ekaa kertaa, kun mä oon saanut, ja mä en ole vielä niin kuin yrittänyt panostaa siihen selän, että mun selkä joo. lähti kasvamaan sen D-yhitillä. Se oli siis niin kuin, että mä olisin, okay. wow, että nyt mulla on ekaa kertaa, niin kuin, ja mä saisin mun selän kasvatettua, niin kuin, miten mä sanoin, siis dominoivaksi lihasryhmäksi. Mulla ei ole ikinä edes niin kuin, kasvanut lihasmassa niin nopeasti, kuin mitä mulla on silloin Espanjan aika. Siis ihan oikeasti, tämä ei ole mikään mainospuhuja, vaan mä tiedän nyt, että mä pystyisin kasvaa aika paljon isommaksi. Nyt mä tiedän, miten mun keho tarttuu lihas. Niin kun mä löysin sen, niin kun, että kun sä sanoit, että sulla on aikaa vielä kartoittaa, miten se lihas tarttuu, niin mä ajattelin vaan, että voi kuule, että saatat vaikka 5 vuoden päästä vasta huomaa, että ai tälleen se lihas, nyt löytyi se. Niin kun, että mä löysin itselleni taianomaisen jutun. Miten se toimii. Se ei tietenkään helppo, mutta samoin sain mun selänkin kasvamaan sinne hyvin. Että... Joo. Siis mä kasvan koko ajan, siis tasaisesti vuodesta toiseen. Mm-hmm. Kyllä, siitä, tosi tasaista koko siis ajan. Aina, joo, että en missään vaiheessa tullut semmoista isoa harppaa, jos mietitään hetkinen vuosi. Mä katsoin just viime vuoden niin kuin alkukesästä ennen kuin kisadietti alkoi, niin mä painoin 90. Tänä vuonna samoihin aikoihin mä olin melkein 100 kiloa, ja kuvista niin se rasvamassa on aika samannäköinen, että siinä ei ole semmoista dramaattista eroa, niin kyllä mä näen siinä heti, että se on ihan 2 eri miestä, vaikka siinä on vaan vuosi välissä. Niin mä uskon myöskin, että mä pystyn tulevina vuosina tekemään semmoista tasasta kehitystä, ja sitten se vaatii vaan aikaa. Että mä en usko, että se vaatii mitään semmoista kikkakolmosta mulle, että tulee semmoinen wow. Mä esimerkiksi ton Jordanin kanssa itse asiassa treenasin, mä en ole tuohon D1-hittiin tutustunut siis sen syvemmin, mutta eikö siinä käytännössä tehdä niin kuin, vähemmän toistoja ja vitun korkealla intensiteetillä? Joo, ja lepoaikaa tosi paljon, eli siis kaikki lämmittelyt ja kaikki, eli kaikki siis mulla sellainen kulutus minimoidaan ja tiivistetään niin kipeäksi touhuksi, ja sit sä lepäät mahdollisimman paljon. Mä aloin kasvaa, mä voin kertoa nopeasti sulle, mitä mä havaitsin. Kun mä aloin tekemään tätä deyttiä, ihan niin kuin tarkat kaaviot ja kaikki laskemat ja näin, ja progressio seurasi joka reenissä. Mä aloin tekemään sitä ja näin, mä söin ja näin edespäin. Ja yleensä sä tiedät vaikka, kun lähdetään tekemään rakennuskautta, nyt tässä on 12-16 viikon rakennuskausi, niin aluksi on, vittu kun painetta tulee, ja sit se alkaa yleensä ihmiselle hyytymään, tiedät sä. Ja alkaa rasva kertymään. Niin mulla tapahtui silleen, vupa, niin kuin se lähti kiihtymään vaan myöhemmin. Ja miksi se tapahtui näin, oli se, että aluksi mä reenasin, jopa 5 reeniä, mä innostun siitä. Mä reenin 5 reeniä viikkoa, 3 reeniä, lepo, 2 ja sitten, etsä. Ja mä sain koko ajan progressio, että mä tein joko enemmän kuormaa, tai sitten mä lisäsin toistoja, jompikumpi. Mä tiedän jo, mihin sä oot tulossa. Ja sitten ja mä vähensin treeniä, ja mä lopuksi aloin treenaa joka toinen päivä. Mä treenasin, mä lepäsin 48 tuntia, mä treenasin, ja 4-jakoinen ohjelma. Ja mietin, että mä teen hauiksille 2 sarjaa. Ja ojentelin, että se oli se. Ja siis vittu, enemmän painoa, enemmän toistoa, enemmän painoa, enemmän toistoa, ihan koko ajan. Niin kuin, niin kuin, mitä siis vittu, tiedätkö, mä alkoin vaan nauraa kesken sarjan, mitä helvettiä. Niin se on ihan niin kuin, että järkyttävää, miten sitä tarttuisit. Että siis siinä on lämmittelysarjat. Ja siinäkin säästellään toistoa, että siinä ei tehdä mitään vitun 15 toiston jota, niin kuin, siinä lämmittelee niin kehon liikkuu, se aktivointiharjoittelee, että se lämmittelee niin venytyksillä ja aktivointiharjoitteella, ja sit sä lasket vaikka, että... No tää on vaikka joku jalkaprässi, niin mulla, jos mulla vaikka olisi, sanotaan vittu, no en tee 6 levyä, mutta sanotaan 6 levyä per puoli, niin siinä voi olla, että mä laitan levyn, mä teen 16, mä laitan levyn, mä teen 16, mä laitan levyn, mä teen... Nyt on 15, mä otan levyn, mä teen 13, mä otan levyn, mä teen toista, mä otan levyn, mä teen toista, ja sitten se on työsarja. Mä en tee semmoisia, että mä teen niinku 10 toistoa per no, tavalla. Tuossa on ihan vitusta toistoa sarjoa. Kato, miten mä esimerkiksi teen, niin jos olisi vaikka, sanotaan jalkajuttu. Mä teen aktivointiliikkuusharjoitteet. Ja tolleen sen ekassa liikkeessä se on tolleen. Ei, kun mä aloitan sen koko reini, mä teen mittari, mä otan karhukävelyitä ja venyttelyitä, pumppavia etureiden semmoisia liikkuvuuksia. Mä niinku herätän hermostoa, jännitän sitä ja lämmitän nivelet semmoisen, että mä laitan kuormaa. Mä vaan niinku käytän ja liikutan mun keho ääriasentoihin ja mä lämmitän sen elastisuuden näin. Sitten, jos mulla on vaikka
Puhutaan, että mun treenisarja, jolla se kuorma, jolla mä toteutan sen, on nyt vaikka 100 kiloa, vaikka 100%. Niin mä otan yhden lämmittelysarjan 50%, eli puolet treenisarjasta. Mä teen sillä 6-8, ehkä 10 toistoa. Sillä mä otan 70%, mä teen sillä 6-8, ja sitten on sarja. Ja sitten mennään päätyyn asti. Ja sitten jos se lihas, mitä mä seuraavaksi treenaan, on jo lämmin, niin en mä lämmittele sitä. En mä tee uutta lämmittelysarjaa hauikselle. Jos mä tein jo lämmittelysarjaa tai mulla on jo sarja alla, en mä tarvi lämmittää. Mä menen suoraan sitten seuraavaan liikkeeseen. Että mun hauisreeni on lämmittely, yksi lämmittelysarja, treenisarja, treenisarja. Joo. Niin kuin esimerkiksi. Tuo on niin kuin esimerkkinä just, että jos on eka liike sillä lihaskytmällä, silloin mä lämmittelen tolleen perusteellisesti. Ja siinäkin on, heti kun alkaa olemaan vähän edes raskaat kuormat, niin siinä on 1 tai 12, että mä hyppään isompaa. Siinä ei puhu semmoista. Niin, joo. Ja sen jälkeen, kun mä menen liikkeestä toiseen, mulla on aina, mä teen yhden sarjan, missä mä tavallaan tunnustelen, mulla on puolet kuormasta, mä teen muutamat toistot, sit mä hyppään 100% ja teen sen sarjan. Mm-hmm. Eli vaan, että mä saan ne laitteen asetukset kohilleen, mä tunnen, että mun nyt ei oo mitään yllättävää jumia tai jotain vittu nippaseen takaräädestä tai jotain muuta vastaavaa. Niin sit se on vaan suoraan meno. Ja siinä joka vitun treenissä kirjaat tulokset ylös, kuormat ylös, toistot ylös. Seuraavalla kerralla sä teet sen toiston enemmän tai laitat vittu 2,5 kiloa enemmän siihen tankoon. Ja sit sä teet sitä taas. Mulla oli 2 treeniä, lepo, treeni, lepo. Eli käytännössä sulla oli joka toinen päivä treeni. Mulla oli sillä, että siinä on ollut yksi, missä on 2 päivää. Siinä on yksi, missä on niinku yksi päivä. Sitten on aina lepo. Eli siinä on lepo ennen ja jälkeen. Jalkatreeni, se oli siis 3 jakkoinen push-pull-legs. Niin siinä tuli 4 treeniä viikkoon. Se on vähemmän, mitä mä oon treenannut millään ohjelmalla ikinä. Ja mä kasvoin enemmän kuin ikinä. Ja siis joka sarja tai joka treenissä progressiota. Laatukorvan määrä. Sitten jos mä rupean rynkyttää 6 treeniä viikossa, niin eihän mä vittu, jos mä oikeesti teen ne kovaa, niin mä en palaudu niistä. Jos mä teen, teeksä, sanotaan, että mulla on 1 lepopäivä viikossa, mä teen 3 jakosta, sillä push, pull, legs, lepo, push, pull, legs, lepo. Niin missä vitussa mä niin palautuu siinä? En mä voi tehdä progressioa sillä, tai mä ainakaan ikinä pystynyt. Vaan se, että oikeasti tekee vähemmän, mutta kovempaa, niin kyllä se vaan mullakin toimii. Joo, ja sitten se lepoaika, niin. Joo, sarjapalautukset oli kans Jordanin kanssa, niin kun, no ne oli niin kun semmoista 5 minuuttia, että sanat pitää oikeastaan niin kun palautunut vaan sarjan välissä. Mutta siinäkin oli silleen, että harvemmin oli mitään, millekään lihakselle mitään pumppailua, vaan se oli kaikille sitä vitun progressive overloadis. Mulla oli hauis käännöissäkin, mä tein jotain vitun 7 ja yritin siitä tehdä sitten 8 seuraavalle. Mutta kun taas nykyään mulla on silleen, mulla on toi sama runko, missä on sitä progressive overloadia. Mutta mulla tulee sinne päälle sit pienimmille lihasryhmille eristävissä liikkeissä. Mulla saattaa tulla enemmän pumppailua. Mulla voi olla klusterisarja, mulla voi olla pudotussarja, mulla voi olla supersarja. Mutta niitä ei ollut ikinä Jordanin kanssa. Nyt on vähän semmoinen, mä siis työskentelen nykyään ton Ronnien kanssa, Ronnien Niemi. Niin mä oon tykännyt hänen metodeista nyt kanssa aika paljon. Et se on vähän hybridiohjelma semmoista progressive overloadia, mutta se on myöskin semmoista pumppausta. Niin sitä mä teen tällä hetkellä. Ja mä tykkään siitä nyt tosi paljon. Ja tuntuu, että kehittyy. Joo. Sekin oli niin pitkä pohja rakennut sitä progressive overloadia ja sitä voimaa sinne. Nyt kun tekee niitä pidempiä sarjoja, mutta siellä on se paljon isompi kuorma, mitä olisi ollut ilman sitä, että olisi tehnyt 9 kuukautta sitä progressive overloadia kaikessa, niin nyt mulla on paljon isommat kuormat myös siinä pumppauksessa. Joo, makes sense. Mulla on myös vähän noita klustereita tuossa ollut. Lopetellaan kohta, mulla alkaa naapuri tulee rakentaa lintuhäkkiä, meillä on papukaijat tuossa, niin kuin varmaan nähnyt. Mä oon vähän kateellinen itse asiassa, mä oon pitkään ollut sillä, että mä halusin papukaijaa, mun mutsikin tietää siitä, mä oon sillekin aina lähetellyt papukaijan videolle. Mä oon lähetellyt sen videon, sä oot nähnyt sen, kun se papukaija vittu löytyy sitä lattia, sille Ja se papukaijan video, missä se papukaija laulaa sitä Drowning Pool and Let the Bodies Hit the Floor, sehän on siis niinku masterpiece, mutta mä voin kertoa nopeasti tarinan noista papukaista. Mäkin olen aina halunnut papukaija lapsesta asti, kun papukaija puhuu, se on hauska, jos olisi papukaija. Aina on sellainen pieni bucket list, mä halusin koiran, käärmeen ja papukaija, nämä pitää olla elämän aikana joku hankittu. Ja no, se mä olin vaan tässä tietillä, oli vaan sillä niinku, että
En mä tiedä, me ollaan jääty asu tänne nyt, sen on aika selvä kaikille, niin mä vaattelin, että vitsi, olisi varmaan hauska papukaija. Mä näin eläinkaupan. Mä menin katsoin, jos joku sattuisi puhua aluksi englantia, ja voisiko ne kertoa mulle noista papukaista. Mä menin sinne, ne puhuu englantia, se on nainen, ja joka oli yllätys, kaikki ei puhu englantia. Ja se kertoi papukaijasta, niin joo, meillä se on papukaija. Sitten mä sanoin, että all right, tilataan mulle sen. No joo, hän hakee tuosta kaupasta, että tuu illalla backiin tänne. Sitten mä menin himaa, ja mä en kertonut Mellulle siis mitään. Ja sitten mä sanoin Mellulle, hei, mun pitää vielä käydä ostaa toimistotarvikkeen, mä tuun ihan just backiin. Sitten Mellu oli se, joo, no mä voisin tulla mukaan, mä olin koko päivän himassa. Mä sanoin, että okei, okay. Sitten mä mennään, mä kerron sille, me ollaan siellä eläinkaupassa, mä sanoin, että mä muuten sit valehtelin tavallaan, että on tää omalla tavalla toimistotarvike, mutta en mä tullut ostaa toimistotarvikkeita. Ethän suutu, Mellu se tietää, mutta se, no voi vittu, nyt tulee taas näitä Timon juttu, mitä vittua sä oot mennyt tekemään? Silleen, mä tulin ostaa papukaijan, se, tää, sitten mä menin sinne kauppaan, ja sit sen oli toi vihreä hulkki, ja sit sen, ne oli ottanut toisenkin papukaijan, niitä oli kaksi siellä, niin sitten Mellu sanoi, että emme voida ottaa vaan yhtään, joka oli tosi hyvä päätös, että nyt illalla on kaverit, siis tosi hyvä juttu, ja me otettiin ne molemmat sitten. Että, mutta nyt me rakennetaan tuonne, niillä on tosi iso se, niin kuin kaappi, tietysti on seinän kokoinen lintuhäkki, missä ne sitten niin kuin, tavallaan on niin kuin häkitettynä, jos tulee vaikka vieraita niin. Ja sitten se häkki on tuommoisessa aidatussa ulkoalueessa, joka on, tai se ei ulkoalueessa, meillä on keittiö, mikrot ja kaikki siellä, mutta se on niin kumminkin fresh air, ja tämä Brasiliassa vaan rakennetaan sillä lailla, kun ei tarvitse varautua talveen, niin siellä vaihtuu ilma, mutta se on aidattu, lukitettu ja näin. Niin sitten sinne, siellä ne saa lennellä vapaasti niin 64 tilaa, että yli mun papukaija oma huone, itse 64. Et ainakin sillä, että jos me ei jaksita sitä, ne lentelee täällä vapaasti ja paskantaa kaikkialle. Et se, sitä kakkaamista. Sitä mun pitää kysyä, että onko se onko ne vaivalloisia hoitaa? Mä itse asiassa, mä Joolille sanoin tuosta, tai sanoin sille, että mä oon vähän kadeen, kun sulla on papukaija, että mäkin haluaisin papukaija. Sitten Jooli vaan just mietti sitä, että onko ne hankalia, että paskoiko ne ympäriinsä siellä? No toi kakkaaminen, nyt ne on tosi vauva iässä, että me ruokitaan sellaista nestemästä ruiskulla suuhun, tiedätkö, 6-7 kertaa päivässä, kun ei osannut syödä. Nyt ne oppii eilen syömään, tiedätkö, itse ne on ihan innossaan siitä, että ja sitten osittain se toinen kakkaa tykkää kakkaa aina kori, missä on paperia. Eli se on puoliksi jopa sisäsiistiä. Se toinen taas on oikein semmoinen kiusan kappale. Niin mä en tiedä, kuuletko semmoinen, ne tappelee siellä keskenään ilmeisesti tällä hetkellä. Mutta katsotaan vähän, miten tuo kehittyy. Et sitten tietenkin, jos me annetaan kolmesti päivää ruokaa, niin ehkä sieltä tulee kolme kakkaa ulos. I don't know, mutta me ollaan pystytty myös vähän ajoittamaan. Me ruokitaan nyt, niin me tiedetään, että 10 minuutin päästä tulee kakka pihalle. Mutta kyllä välillä tulee osumia paidalle ja tälleen, ja en mä tiedä, ehkä aluksi kuulosti pahalle, mutta jos mä oon rehellinen, niin mulla olisi vähempääkään kiinnostaa, jos mulla olisi parrasta, eli linnun paskaa, ei vaan niinku, fuck it, sä vaan pyyhit sen that shit, tiedät, sä käyt suihkussa, pesät sen tai ei vaan jotenkin jaksa, ehkä tuossa jossain paidassa saattaisi olla joku vanha jämä, että ei vaan jotenkin jaksa välittää, se ei haise mitenkään tai sillä niin. En mä tiedä, jotenkin, kaikki olennot kakkaa, jos sulla on lapsi se kakkaa, jos sulla on kiissa se kakkaa, jos sulla on kohdassa kakkaa, se eri, kun toi on oma, mikä tai tavallaan sä olet ruokkinut sen, se kuuluu tähän ihmiseen. Niin, se vaan merkitsee sieltä. Joo, sitä just pohdittiin vaan, että onko noissa sisäsiistää vai ei. Niin, mä en oikein itsekään tiedä, kuinka sisäsiistää, kyllä jotkut papukaijalinnut oppii esimerkiksi kakkaa vessan pönttöä näin, että me vähän niin kuin yritetään kouluttaa näitä juttuja niille, ja katsotaan nyt, mutta siis halpoja kuin mitkä hoitaa, ne on sosiaalisia. Ja niiden kanssa pitää olla, ja ne haluaa olla, ne oikeasti, jos mulla olisi toi ovi auki, niin se on vapaa, niin se lentää saman tien tähän, ja se olisi tässä koko ajan näykkimässä mun partaa ja leikkimässä, että se haluaa olla. Siis just tommosen mä haluaisin. Joo, ja sitten tykkää parrasta hiuksista, ne niin kuin tuntee hirveästi turvaa, niin tämän parran alle, ja ne haluaa olla koko ajan kiinni sussa. Ja tälleen, että ne on tosi innoissa, jos ne on vaikka tuossa olkapäällä ja sä menet touhukat kuusella tai mitä ikinä vaan katsoo, mitä täällä tapahtuu. Ne on, niinku, ne on tosi sosiaalisia hauskoja, ne tarvii sitä, että niiden kanssa ollaan kanssa sitten. Ja, tosi hauska yppeä. Mutta joo, hei, mä aloitan pikkuinen lopettelemaan. Arttonin löytää, mä laittelen sun somettua, eli Snapista, Instagramista, ja sähän teet YouTube-materiaalia myös, käykää tsekkaa ihmiset. Arttonin kanava, jos bodyut kiinnostaa. Nuori lupaus. Olette varmaan kuullut, mutta on kuullut, niin nyt ainakin kuulet ja tuutte kuulemaan. Laittakaa Artton seurantaa.